Poro ja Tänään sukuossa on Resident Evil 3 uusinta versio. No, ei tää oo niin hyvä loppupeleissä kyllä ehdottomasti ollenkaan. Nimittäin tää kakkonen oli hyvä remake-versio kylläkin. Ja tää niin tietää tästä kakkosesta johtaa sitten tuohon kolmanteen. Tää oli viihdyttävä peli kylläkin joo, mut vähän vituttaa, että mä maksoin sen 60 tästä pelistä. Ja tää peli kesti mulla suurin piirtein 5 tuntia. Sitten mä pääsin läpi. Tää on hyvin lyhyt. Todella lyhyt. Sitten on sääli. Tästä pelistä jäi puuttuu se hautausmaakohtaus, jossa sillä kävelee se hautausmaalla ja se yhtäkkiä se jättiläismato hyökkää kimppuun. Ja sitten sillä joutuu tappelemaan sitä jättiläismatoa vastaan. Se jää kokonaan pois tästä. Mä en ymmärrä kyllä minkä takia. En ymmärrä todellakaan miksi. Mutta mä veikkaan, että syy varmaan kenties oli se, että Capcom halusi tuoda tän äkkiä ulos tämän pelin, jotta ne saa kaikki, jotka työskenteli tässä pelissä, työskentelee Resident Evil 8. Koska Resident Evil 8 on huuttu tulevan ensi vuonna myyntiin. Sen takia. Niin, siksi ne varmaan jätti niin siis pois sen hautausmaakohtauksenkin sitten tästä pelistä. Että mitä lyhyempi peli, niin se on parempi niin kuin Capcomille. Ne varmaan ajatteli myös siinä sitäkin, että ei tämä tarjolla ole mikään täydellinen, kunhan vaan me tehdään tämä niin kuin pelaat on halunnut, ja se on siinä. Kyllä mun mielestä tähän peliin olisi tarvinnut panostaa aikaisen paljon. Nimittäin tämä ei pysty nyt kilpailemaan tämän kakkosremakein kanssa, ei todellakaan. Kakkosremake on kyllä mun mielestä paljon parempi kuin tämä kolmas. Vaikka mä kyllä tykkäsin tästä ideasta, että siis Jill juoksee ympäri kaupunkia ja Nemesis perässä koko aika. Hyvä idea. Siis mä muistan kyllä, kun mä pelasin ensimmäistä versiota, Pleikkari ykkösellä, niin koko ajan hermoni, mitä mä nyt teen. Mutta siis, tää on niinku huvittava kyllä siis. Että varsinkin kun kakkospelissä, niin kun Mr. X oli se, joka oli koko ajan niin kuin se, joka seurasi sua koko ajan, piti tunnelmaa korkealla, niin Nemesis pistää sen vielä korkeammalle, joo, mutta tämä olisi kyllä mun mielestä tämä peli kuulunut saada vähän enemmän niin kuin rakkautta kyllä ehdottomasti Capcomilta, mutta tämä ei saanut. Nähtävästi Capcom oli valinnut niin kuin sen tien, että tämä tehdään nopeasti valmiiksi ja sitä äkkiä myyntiin, jotta voidaan keskittyä Resident Evil 8-peliin. Nimittäin siinä just äsken ilmoitettiin, että Capcom on valinnut seuraavan Resident Evil-pelin, joka tulee niin kuin sitten tämän jälkeen remakeinä. Se tulee olemaan Resident Evil 4. Helvetti. Kuinka monta kertaa mä oon senkin pelin mennyt läpi ja nyt se tulee saamaan remake. Voi helvetti. Nimittäin yksi asia, mitä mä pyytäisin, olisi niinku se, että Capcom tekisi sen erilaiseksi, mitä alkuperäinen oli. Siis kokonaan erilaiseksi. Ei samanlaista tarinaa, että ollaan helvetin jossain vitu Espanjassa ja sitten mennään siellä sai, niinku, siis linnoissa ja siellä tulee mitä hirviötä tahansa ja niin edelleen. Ei sitä. Eikä se tarina jokin muualle kuin sinne helvetin Espanjaan. Se on nähty, se on koettu alkuperäiselle. Seuraava uusi idea. Ottakaa se. Miksi ne voisi versata vaikka Lontooseen, vaikka kenties, tai Pariisiin, tai sitten Rio de Janeiroon esimerkiksi, tai Tokioon, tai Hongkongiin.
Mä en nimittäin ollut siis suurin niin kuin siis ystävä tolle idealla, että oltiin siellä Espanjassa alkuperäisessä. Todellakaan ollut suuri ystävä. Mun mielestä huono veto kyllä mun mielestä. Tää on mun mielipide kumminkin, mutta... No, se tulee saamaan neljäs peli remake-version. Mitä mä oon ymmärtänyt ihmisten näkökulmista heidän mielipiteensä, niin ne olisivat mielellään halunneet Code Veronicasta remake kuin taas nelosesta. Ja moni on sanonut se, nelosesta ei tarvita remakea, mielellään Code Veronica, kiitos. Mä oon ihan samaa mieltä. Code Veronica kuulostaa remakein, ei nelonen. Mut Capcom teki päätöksen, he haluavat nähdä neljännestä pelistä remake-version. Koska se on niinku periaatteessa niinku Capcomin yhtiölle kaikista tärkein peli kuulemma Capcomin työntekijöiden mielestä. Mut ei se mun mielestä koko sarjan tärkein peli todellakaan. Mun mielestä ykkönen on tärkein, kakkonen on toiseksi tärkein. Siinä. Piste. Itto jos tän olisi voinut ennalta arvata, niin kuin siis esimerkiksi sanotaan, silloin kun ne rupesivat tätä tekemään, olisiko se nyt viime vuonna vai toisen vuonna, kun tätä ruvettiin touhuun, niin tätä remake kolmannesta, kun olisi pystynyt arvaamaan ennalta, siis minkälainen tämä tulee olemaan, olisi voinut huuta, ettei varmana helvetin tee. Ja siis kyllähän tämä on viihdyttävä peli, kun mä nautin niin kuin näistä muutamista kohtauksista, mitä tässä pelissä tulee. Mä nautin sen siitä kaukutoimintaa, joo. Mutta siis ärsyttävää on niin kuin se, että tää on liian lyhyt. Resident Evil ei kuulu olla näin lyhkäisiä kuin tämä oli, hemmetin viekään. Et siis, tää on nyt toinen kerta, kun mä melkein hypin jo sieltä seinille saanut tässä asiassa, nimittäin siis silloin kun tuli toi käsiyksipäinen, niin Hitman Contrax, kun se nyt olisi laikana, kun se tuli, niin mä pääsin sen pelille, mä melkein hypin seinille saanut, kuinka helvetin lyhyt se oli. Mä lautaa. Siis, tässä on niin kuin yksi asia, mitä peliyhtiöitä kannattaa niin kuin periaatteessa muuttaa tyyliänsä, se, että älkää tehkö lyhkäisiä pelejä. Mitä pitempi, sen parempi. Piste. Nyt on mulla on vähän niin kuin sellaista, kun mä en tykkää lyhkäisistä leffasta, mä tykkään pidemmistä leffasta. Mä en tykkää lyhkäisistä peleistä, mä tykkään pidemmistä peleistä. Sillä lailla. Ainoa tietysti taas, niin kuin... Mä tykkään lyhkäisemmistä lauluista, mutta mä tykkään pitkistä lauluista. Se on niin aina, missä menee vähän niin kuin se eri lailla sitten. Mutta... Mä en sitten ymmärrä, kuinka Capcomilla niin päätöksen sitten teki, että mitä lyhyempi, sen parempi heidän mielestä. Just. Tää peli on loppu. Olin kans vähän niin kuin siinä sellainen, että... Mä en sitä ensimmäisellä kerralla huomannut, toisella kerralla mä huomasin, että mä tajusin, että mistä edellisestä tuo loppukohtaus oli matkittu itse asiassa. Nimittäin tässä lopussa joku Jill kohtaa Nemesiksen vielä viimeisen kerran, kun Nemesis on tullut sellaisen isoksi hirviöksi, niin se Jill ja hirviö Nemesiksen taistelu niin muistutti kyllä aikaisen paljon Alien 2 loppua, jossa Ripley kohtaa sen kuningattaren. Siis tää Capcom-peliyhtiö oli apinoinut sen loppukohtauksen sitä elokuvasta tähän peliin. Ainoastaan mikä erilaista tässä on vaan se, että on Jill vastaan hirviön Nemesis, eikä Jill vastaan kuningatar. Kitos sääli. Se on vähän ärsyttävää, kun pelit joskus tekee, että jostain elokuvasta otetaan niin kuin malli esimerkki niin kuin peli ärsyttävää. Ne olisi voinut Capcomilla keksiä jotain ihan uutta. Tietysti varmaan muutama työntekijät väittää ehkä varmaan että siis, ei se ole matkittu Alien 2 lopusta, ei ole. Joo, ei varmaan niin, ja mä kuvittelen vaan omastani päästäni, joo, niin varmaan. Kun monta kertaa mä olen Alien 2 nähnyt lukemattomia kertoja, ja se on yksi mun suosikkielokuvia. Kyllä mä pystyn huomaan kyllä pelissä saamme, jos niin kuin varsinkin tässä, niin kuin, että tämä loppukohtaus apinoi Alien 2 loppukohtausta.
Sillä on huhuja ollut, että tämä peli tulee saamaan DLC:tä. Ja siinä mun täytyy ottaa sen verran osaa, että toivottavasti siellä tulee sitten tarinapuoleisia DLC:tä, eikä sellaisia DLC:tä, mitä tässä kakkosessa oli. Nimittäin niitä DLC:tä mä en pelannut yhtään ollenkaan. Ei mua kiinnosta. Ei kiinnosta paskan vertaakaan, sanotaan näin. Testasin sen verran kyllä joo, mutta sitten mä poistin aika äkkiä kunnolla. Ei mua oikein kiinnostanut yhtään. Todellakaan. Tässä pelissä on myös mukana Resident Evil Resistance. Mä en tiedä kuinka pitkä peli se on, mutta itse asiassa mua kyllä kiinnostaa sekään paljon paskaakaan. Ja Capcom oli niin sanonut, että ne oli aika pitkään itse asiassa sanonut niin tuommoista peliä. Niin ne päätti sitten liittää tuommoisen pelin sitten tähän näin. Peli sitten mukaan, jossa joukko niinku haamoja, joita niinku ohjaa, niinku sä ohjaat omaa haamoissa ja sitten joku muut ohjaa, vaikka se sellainen sillä kone ohjaa toisia haamoja, vai mitä se nyt menikään, vaikka se nettipeli, kun se nyt sitten oli, että joku muut ohjaa niitä muita haamoja. No, no kumminkin, mä en ole kenet tutustuu siihen sen tarkemmin. Niin, siinä on joku, niinku siis, hahmo, joka yrittää niinku nähtävästi niinku tappaa niitä nuoria niinku yksi kerrallaan tai jotain tommosta, mutta se ei kuulosta kyllä Resident Evililta niinku muu varmaan niin ollenkaan. Mä en ymmärränkään vitun takia tuo paska pitää olla tossa. Vastin niinku tän pääpelin takia niinku siis tän koko helahoidon. Tuo nyt on pienää plussaa tässä pelissä, joo. Mut siis, nyt täällä näyttää siis takakansi. Ja sen kummosemmin. Tuo on vain pelkkää plussaa tämä Resident Evil Resistance tässä pelissä. Eikä varmaan niin senkin takia niin tämän pelin hinta varmaan olisi 60. Ito sääli, kun mä hommasin oman, niin Dissopista olisi pitänyt mennä ohkeen kunnon kaupasta ja kysyä niin alennushintaa sen sillä, että paljon olisi hinta sit silloin, jos olisi niin vastakkainen versio, jos pelkkää niin pääpeli vaan pelkästään. No itse asiassa mun tehdä sen sillä, että niinku Capcomi, että tehdä kaksi erilaista versiota. Toisessa on ollut mukana tuo Resistance ja toisessa ei ole ollut mukana mitään muuta kuin pääpeli. Nimittäin oltaisiin sanottu, että toi hintakin tippuu kohtuulliseksi niin kuluttajalle. Mutta ei, sun pitää ottaa molemmat. Ota tai jätä. Oi morjes. No, kyllä mä tätä peliä suosittelen kyllä viimeisille, että kyllä tää kannattaa pelata läpi, jos olette pelannut alkuperäistäkin joskus. Ja olette vähänkin kiinnostuneita, että pitäisikö pelata läpi. Kyllä mä kehotan, että kannattaa tää kyllä käydä läpi, joo, mutta siis ei kannata kyllä maksaa niinku 60 nyt heti. Nimittäin odottakaa ainakin varmaan siihen suurin piirtein kesään saakka, niin kyllä tää hinta tippuu sillä 10 läpi vaikka 2 alaspäin. Mutta täyttä 60 hintaa ei kannata maksaa tästä pelistä. Mä tein sen virheen ja mä en ole sen asian kanssa elää koko loppuelämäni. Se on vaan. Ja siis ennen vanhaa mä en ole välittänyt yhtään sen sillä paljon, kun mä törsin rahaa. Mutta tänä päivänä vähän vanhempana ja viisaampana on vähän niinku, siis toi tärkeetä toi, että pitää niinku katsoa, niinku ettei törsää liikaa toi rahaa, niin sen takia. Että tänä päivänä, kun ollaan pikkusen vähän viilampi, niin kyllä vähän vituttaa nyt, kun törsäsin 60 ilman tätä helvetin peliä. Oli lyhyt. Liian kallis. Se on vaan. Nyt sitten yksi asia, mitä mä tällä hetkellä mietin, että pitäisiköhän mun ostaa Division 2 se uusi DLC, jossa pääsee tämmönen virstaviime jataa sen Aaron Keenerin kiinni. Mutta sitten mulla on vähän rupes ihmetyttää, että ettei vaan sitten voi siinäkin siinä sillä että se on yhtäkkiä helvetin lyhyt DLC, ja mä maksan siitäkin sen 60 ihan tyhjästä. Toivottavasti ei. Siksi mä ajattelin, että mä odotan vielä hetken aikaa, että hinta tippuu sillä saavun. Mut joo. Mut nyt olis mun arvio tästä pelistä, niin mä annan 7 pistettä. Ehdottomasti. En mä enempää uskaltaa pelillä antaa.
tärkeys on niinku se, että peli piirrytti mua, tarjosi mulle viidelle tunnille jotain tekemistä, niin sillä lailla, mutta siis vähän pitempi, joskin saanut olla, ehdottomasti. Mutta tämä on tässä niinku se hyvä puoli, että jos on niinku ja muutama tunti aikaa kulutettavana, niin tämä sopii semmoiseksi peliksi kyllä sitten, että kyllä tällä kuluu muutama tunti kyllä ehdottomasti. Niin kuin varmaan on ollut muullakin pelillä, mutta tämä ei ole vaan niin yhtä pitkä kuin sanotaan esimerkiksi kuin Assassin's Creed esimerkiksi. Tai niin kuin edelleen Resident Evil. Tämä nyt oli vähän paljon pitempi kyllä, joo. Et sillä mut joo, tässä on muodostunut pelistä Resident Evil 3 remake. Mihin mä laitoin sen? Tuo kaapissa se hemmetin lappu, missä luki, niin on. Mutta olen, että mä en muista sen just, mikä tulee nyt sitten perjantaina arvostelua. Sen perjantaina tulee rauhan tekijä. Eikä Josh Kulin Nicole Kidman elokuva arvostelu. Ja maanantaina sitten tulee Chevy Chasein Fletch 1 elokuvan arvostelu. Joo, että mä käyn maanantaina hetkeksi aikaa tekee komedia-arvostelun. Joo. Et sillä lailla, mutta parkaa tykkäät nappalus, tykkäsit tässä saavutusta, painakaa peukkuvalaisuus, tykkäät päätöksiä katsojien, ja nähdään jälleen perjantaina sun moro. Ai niin, muuten, tuli vaan muuten mieleen siitä, että mä en ota nyt siitä toivomuksia vastaan sen takia, koska mulla on muutamia arvosteluita tulossa, niin on vähän tekemistä nyt sitten, niin siksi mä en otan nyt arvostelulta vastaan, mutta sitten kun tää rupeaa tästä niin helpottua, että saa muutamia arvostelulta pois alta, niin mä rupean ottaa sitten taas niin toivomuksia. Mutta niin mä ilmoitan kyllä siitä sitten ajan mittaan. Mutta nähdään perjantaina. Sopii.